Minulta on toivottu ja odotettu ilmeisesti kalastusvideoita, ja nyt mä paljastan, että koska kalastusvideo tulee, se tulee nyt. Mä lähden huomenna aamulla kalaa. Tällainen alustus kävin tuossa paikallisessa mötönetissä, niin sieltä tarttu matkaan. Mä ajattelin, nyt kun on viileämmät kelit jo, niin vähän tämmöstä viileämpää väritystä. Siinä on 7 senttinen 20 grammaa helmiräsänen, 9 senttinen 18 grammanen proffa 2 helmi. Sitten muistanut, siellä todennäköisesti on perukkeita, mutta otettiin nyt perukkeita. Ja huomasin just, että mun takakontista puuttuu Bemumiehen perussetti, eli öljyn täyttöpullo, tässä tapauksessa Castrol Edge 5W30 Long Life. Huomeen sitten enemmän tästä kalastuksesta, mutta tämmönen alustus, että katsotaan, siirrytään tästä huomisaamua, että mitä tapahtuu. Hyvää huomenta, sitä on uuteen päivään herätty. Kello on nyt noin 7:15 ja me on nyt itse asiassa täällä vanhalla kotiapsilla. Piti tulla hakee vähän kahvia tosta. Niin jaksaa paremmin. Mä lähden tästä nyt sunistelee niin tonne kalapaikoille. On kaunis syksynen auringon nousu. Tänään on siis 24. syyskuuta 2022. Jos joku katsoo tätä vaikka vuosien päästä ja kello on 7:12 ja 6,5 astetta lämmintä. Aika lämmin. Lämmin aamu siis kuitenkin. Kohta lokakuun, niin ihan ei palellu, mut katsotaan tos. Kalastusaiheista kontentia on kyllä pyydetty hyvin runsaasti. Multa on tultu ihan livenä niin pyytämään. Tästä ei oo kauaa, kun tuolla veturissa liikuskelin, niin morotti pari nuorta herrasmiestä ja he kovasti odotti mun kalastusvideoita. Mä en kyllä siis tiedä, että mitä odottamista näissä on. Mut tehdään sitten pois tällaista kontenttia. Mut tuolta Korjanapsilta niin päädyttiin. Edelleen ollaan Korjalla, Kallioniemessä. Eli täällä ollaan. Kymijoki on tämä joki tässä. Kaunis auringon nousu. Kaunis syyskuun lopun toi aamu täällä Kymijoella. Ruska alkaa olemaan. Siellä on Korjan sillat. Syksy kun on, niin vesi on aikamoisen matalalla, sanoisin näin. Näin niin kuin välttävällä asiantuntemuksella. Kauniit maisemat. Tuolta on varmasti moni katsojistakin junalla matkustanut, niin nähnyt tänne päin sitten junasta tän näkymän. Tämmösiä mestoja. Niin nyt olisi tarkoitus tässä, mulla on pari tuntia aikaa nyt tänään käyttää tähän kalastukseen ihan kevyttä heittelyä. Mie tuossa olen yrittänyt jo tehdä
vähän vidii. Hyvää huomenta, Hani. Yrittänyt tehdä jo vähän vidii, mutta ne meni vähän pieleen, niin katsotaan nyt vielä uudestaan. Siinä olisi nytte. Mulla on kaikki noin kyllä. Tuolla on noin vehkeet kaikkinensa mukana, mutta mä valitsin nytte. Jaksan raahata nyt tuota koko vapakassia mukana, niin valitsin tän mun lainausmerkeissä järeimmän. Tähän ei missään nimessä ole mikään järeä setti, mutta tämmönen mun järein, oikeastaan tämmönen yleissetti järvikalastukseen, eli 10-30 grammasille vieheille. Tää on vähän huono tähän kuvaukseen tää kamera, kun ei tää tarkenna yhtään. Tää ei niinku tarkenna yhtään mihinkään, mitä yrittää kuvata. Niin ihan, se on ihan se ja sama, että kuvaako vai ei. 10-30 grammasille vieheille. 8-jalkainen. Tämmönen nätti setti. Jes. Sitten tässä on nää vieheet. Mä ajattelin, mulla on vähän ollut nyt sortakee näistä lusikoista, niin alkaa olla jo vähän tämmönen kylmempi aika, niin mulle on opetettu, että vitsi kun tulee oma sormi koko ajan tuohon näkymään. Mulle on opetettu, että kylmässä toimii noin niin sanotusti kylmät värit, eli muun muassa sininen, niin hyvin. Niin mä tosiaan ostin pari lusikkaa, jota vois hitaasti uittaa tuolla. Kesällä toimii sitten kirkkaammat, tuommoiset lämpimämmät värit ja vähän nopeampi uittamismetodi. Mihinkäs sijoit menos? Mut mitä jokaisella kalastajalla pitäisi olla pakissa näitten uistimien lisäksi, niin ihan ykkösasioita on hyvä puukko. Tää ei itse asiassa ole hyvä puukko. Mulla on samanlainen, mutta paljon paremmassa kunnossa. Niin kotona. Sitten tietysti täällä on muuten mä löysin. Nää pitää, ei mulla ole tarkoituksella niinku apukarsian dörriä niin täällä mun kalastuspakissa. Mä kyllä sen täältä ulostan. Mut sitten erilaisia näitä perukkeita. Perukkeita ja sitten lukkoleikareita, painoja. Ja yksi mikä on siis äärimmäisen tärkeä, niin mulla nyt itse asiassa jäi ne mun Pro pihdit, mutta hyvät ihmiset, hankkikaa laadukkaat pihdit. Se säästää teidän raajoja, se säästää kalan leukoja turhalta kidutukselta. Hyvät pihdit. Ja sitten tämmönen pieni virallinen puhe. Eli jos olette niin sanotusti työikäisiä, niin hoitakaa valtion kalastuksenhoitomaksu kuntoon. Mä hankin nyt mä ajattelin, että tää mun kalastusura vuonna 2022 kestää nyt vaan tän viikon. Niin mä hankin viikoksi kalastuksenhoitomaksun. Siinä on mun mielestä ehkä pieni kehittämisen aihe, että kalastuksenhoitomaksuthan menee niin, että vuosi, siis aikavaihtoehdot on vuosi, joka on siis kalenterivuosi, ei siis niin kuin, että jos sä ostat nyt, siis nyt jos ostat kalastuksenhoitomaksun vuodeksi,
niin se on voimassa tämän kalenterivuoden loppuun, eli 31.12.2022. Ei siis 24.9.2023. Eli se ei mene ensi vuoden puolelle, vaan se on aina kalenterivuotinen. Vuosi, viikko ja vuorokausi. Mä en esim. Harrasta talvikalastusta. Se voisi tietysti olla ihan kivaa, jos olisi joku kaveri, joka siitä ymmärtää ja pääsisi vähän seuraamaan, mutta mä en harrasta talvikalastusta. Mun kalastuskausi kestää, sanotaanko, jos nyt innostuu tästä touhusta taas, niin kalastuskausi kestää huhtikuusta lokakuuhun. Mitä siitä nyt tulee? Noin puoli vuotta. No ehkä vähän, no kyllä se menee siihen puoleen vuoteen, jos nipistää. Niin mä toivoisin ehkä, että olisi puolen vuodenkin maksuvaihtoehto, mutta toki ihan periaatteellisesta syystä kesti nyt kausi mitä vaan, niin kannattaa ostaa se vuoden kalastuksen hoitomaksu, jonka aion ensi vuonna tehdä. Muistakaa sitten myös noin paikalliset luvat, eli tämmöisissä virtapaikoissa, niin monesti on sitten tämmöisiä erityislupia. Täällä on muun muassa tässä Kouvolan alueella lähistöllä niin toi Keski-Kymen kalastusalue, kun mennään Kymijokeen vähän alaspäin. Ja sitten tietysti Kotkassa alkaa olla Korkkaria ja Siikakoskea ja tämmöistä, niin sinne vaaditaan kalastuksenhoitomaksun lisäksi vielä erityislupa. Ne on kaikkien meidän eduksi ja muistakaa noudattaa hyviä sääntöjä ja silleen. Mutta minä otan nyt noin. Mä otan nyt noin vehkeet tosta kantoon ja mä lähden tähän tuonne heittelee. Laitan auton ovet lukkoon ja lähden. Joo, testataan nyt ihan tätä heittelyä pitkästä aikaa. Kalastuspaikkanahan tää on ihan hemmetin kuppanen, varsinkin kun nyt toi vesi on alhaalla, niin ei tästä ihan hirveästi varmaan muuta tuu kuin kokemusta, mutta pääsee ainakin pitkästä aikaa heittelee. Siis taisi mennä viime kausi kokonaan ohi. Mulla on nyt ollut, sanotaanko, viimeiset 5 vuotta tää kalastus kyllä niin heikolla hapella niin sanotusti, että et sanotaanko, että on alkanut vähän taas kiinnostelee. Niin jospa sitä aktivoituisi. Kauniisti räsänen ui. En tiedä yhtään mihin tää kuvaa, mutta jospa sitä taas aktivoituisi. Mä oon joskus ollut intohimoinen kalastaja, mut liekki on kyllä nyt ollut viimeiset oikeastaan 10 vuotta reilukin, niin aika kadoksis. Johtuu varmaan ehkä siitäkin, että mulla ei oikein oo niin kuin aikaisemmin ei ollut autoa, ettei voinut oikein jonnekin hyville kalapaikoille lähteä. Ja venettähän mulla ei ole ollut koskaan, että se on ollut aina mun salainen, tai mikä salainen, ihan julkinen haave. Joku päivä, niin oma vene. Mä veikkaisin, että esim. Mun henkinen hyvinvointi ja kaikki tämmöset jutut olisi ihan eri tolalla, jos mulla olisi ollut jo nyt vene. Mä olisin lähtenyt yksin monet illat uistelee tänne joelle tai jonnekin järvelle ja miettinyt siinä elämän suuria filosofisia kysymyksiä. Koska kalastushan on oikeasti aika rentouttavaa puuhaa, jos ei tätä ota silleen niin kuin esim. Nyt, jos mä olisin tässä niin kuin itkua vääntämässä, että voi kun täältä ei tule kalaa, niin
kyllähän se varmasti patti ottaisi, mutta ei kannata liian vakavasti tätä ottaa. Kannattaa ottaa enemmän semmoisena rentouttavana kokemuksena, varsinkin tämmössä. Tietysti jos lähtee jonnekin kauas huippupaikkaa ja vaikka viikon pyytää tyhjää siellä, niin kyllähän se alkaa vituttaa, mutta noin niin kuin yleensä ottaen ei kannata ottaa liian vakavasti. Että mulla olisi tarkoitus kyllä ensi kaudeksi niin laajentaa varmaan silleen vähän, että voisi sinne Keski-Kymen kalastusalueelle vaikka Susikoskella käydä ja vähän jos jotain uutta keksisi, että sais vähän intoa. Kyllähän sitä olisi joskus kiva taas saada jotain. Mä oon itse asiassa Korjalla, tässä Kymijoella, niin kokenut mun uran ehkä semmosia, sanotaanko juttuja, mitkä on jäänyt mieleen. Tuolla vastapäätä olevalla kalliolla, niin olin kalassa yksi ilta mun serkkupojan kanssa ja tästä on siis aikaa 15 vuotta noin abouttia rallaa. Niin viehän oli Niels Masterin Spearhead, eli semmonen vaappu. Ja sieltä tuli tuota siihen aikaa, niin en tiedä enää nykyisyydestä tänne Korjan kohdalle tai tänne, niin tänne istutettiin noita kirjolohia, niin sieltä tuli nätti semmonen suoraan kuin kaupan kalatiskiltä olisi. Hakenut niin semmonen kirjolohi ja sitten toinen oli itse asiassa joitain vuosia aikaisemmin siitä, niin tuossa mennään kohta kattoo. Mutta tuosta sillan kupeesta, niin siitä tuli semmonen 1,6 kuha. Se oli aika nätti kyllä, täytyy sanoa. Ihan yllättäen tuli heittelemään. Kyllähän kuhaa on uistelemalla. Nyt jos puhutaan mun kalastuspaikoista, niin Kymijoki on ollut aina mulle se ja sitten serkkupojan kanssa ollaan Haukkajärvellä uisteltu. Siellä on kyllä kuhaa, pientä kuhaa tullut. Tää kuhasta on kokemusta sinänsä, mutta toi 1,6 kuha tuosta heittelemällä Korjalta Kymijoen sillan vierestä niin jäi mieleen. Kyllä, ehdottomasti eräänä hyvistä kokemuksista. Kymijoki ja Haukkajärvi ja Lappalajärvi oikeastaan on mulle ollut semmosia nyt, missä on kalastellut. Mut mielähän siirtyy nyt tuonne vähän niin sanotusti ylävirtaa, niin katsotaan vielä sieltä jotain pätkää. Kyllä mä tiedän, että syksyllä vesi on yleensä aika matalalla, mutta nyt täytyy tunnustaa, että mä en tiedä, onko mä ikinä nähnyt Kymijoessa näin matalalla vettä. Siis tämähän on ihan älyttömän matalalla. Tää on siis, tässä on kolme siltaa, niin tää keskimmäinen tässä, tää niin sanottu museosilta, niin nämä palkit on aika hyvä indikaattori tähän veden syvyyteen, eli oikein korkean veden aikaan, niin nämä palkit tässä, mä en tiedä mihin tää kuva, mutta nämä palkit on silleen niin kuin osittain jo vedenpinnan alla. Siis vedenpinta toisin sanoen on ihan näitten palkkien ylätason kohdalla. Niin nyt tää on kyllä ihan älyttömän matalalla. Ja tässäkin se tulee jonnekin tänne.
Onpahan matalalla. Mitäs täällä oikein on tehty? Kyllä on tullut vuosien saatossa kyllä rahaa. Tuli noista puista mieleen, niin rahaa hakattua Kymijokeen. Tää on vähän semmonen joki, että tää ottaa kyllä noita vieheitä ihan mielellään. Sen verran kaikkia uppotukkia ja semmoista. Vois ehkä yrittää käydä tuolla saaressa, mulla on tuolla kumpparit, niin kohta. Koht sillää. En muista, muistuttaa, mutta tärkeä väline oikeasti tähän on myös kunnon haavi, mutta mulla ei nyt valitettavasti se on johonkin kadonnut. Täytyy jossain vaiheessa investoida, kun alkaa olemaan todennäköisempää se kalan tulo jo. Niin investoidaan. Jos nyt puhutaan tästä ihan Kymijoen kalastosta, ei mennä nyt tuonne etelä. Siis puhutaan nyt vaan tästä kyseisestä, eli tää välihän on Keltin ja Myllykosken välinen väli, eli nehän määrittää pohjoisessa Keltti ja etelässä Myllykoski on ne padot, jotka sulkee tämän välin, niin mitäs kalaa? Tietysti ihan nämä peruskalat. Ahven, hauki, mutta sitten kyllähän kuhakanta on ollut ainakin jossain vaiheessa hyvinkin vahva. Jossain vaiheessa on ollut taimenta, kirjolohta, mutta niistä mulla ei ole nyt tietoa. Ihan kuin Keltillä olisi joskus jopa todettu luontaista lisääntymistä taimenella, mutta voi olla, että muistan väärin. Ja sitten semmonen, voitte, jos ei ole tuttu, niin kaivakaa Wikipedia esiin. Semmonen särkikala kuin toutain, niin sehän on vähän niin kuin petokala. Se on vähän niin kuin särkikala, joka yrittää olla lohikala. Niin niitä on. Mä yhden jätkän kanssa tuossa juttelin. Kun tässä naarattiin yksi ruumi itse asiassa, tästä ei ole kuin vähän toista kuukautta, niin tässä oli ollut kalastajia, niin ne oli nähnyt, että ruumi sajelehtii tästä. Niin samassa yhteydessä juttelin erään jätkän kanssa siinä, niin sanoi, että joku oli saanut tuosta sillan pohjoispuolelta, niin olikohan se 3-kilosen toutainen tai jotain tämmöistä. On ne on ihan kivoja urheilukaloja, toutaimet. Tää on siis, kyllähän sä jos sä käyt vuosia täällä kalassa ja et ikinä saa mitään, niin kyllähän se alkaa syömään miestä. Mutta näin niin kuin muuten, niin tosi rentoa hommaahan tää on. Tää Kymijoki täällä Korian kohdalla on vähän tämmöstä, että sanotaanko, että saanti on ollut usein vähän. Et sanotaanko, että nollareissuja on ollut varmaan ehkä laskennallisesti enemmän kuin kalasia reissuja, mutta kyllähän sitä ensin kun serkkupojan kanssa tehtiin uistelureissuja, parhaimmillaan varmaan ehkä 10-20 vuodessa, niin eipä sinne tainnut yhtään nollareissua mahtua, että se on erilaista vähän, täälläkin olisi vähän erilaista, jos olisi vene käytössä, niin voisi nytkin hauet alkaa menee tuonne kaislikoihin tälleen syksyllä, niin niitä kollaisi kammalla veneen kanssa, niin kyllä sieltä joku pulikka tulisi melkein väkisin, mutta tälleen rannalta tää on vähän kun nämä paikat on vähän mitä sattuu, niin tämmöstä. Tonne on muuten tullut tuonne museosillan rakenteisiin, niin aika monesti heitetty. Kyllä.
Mutta JT oli kalassa 25.6.2021, jos joku ei tiennyt sitä, niin nyt tietää. Joku on muuten teltalla yötä tuolla. Kiva, kun yrittää nukkua, niin mä tuun kailottamaan tänne. Vähän niin kuin siinä mainoksessa huutaisi. Sauna on lämmin. Olutta on. Minä tarjoan. Huutaisi tuonne toiselle puolelle. Mut joo, mä kattelin noita syvyyskarttoja vähän, niin olikohan se jotain vajaata kymppiä tässä tuossa sillasta tuonne etelään, niin tuosta taitaa olla jotain 12kin jopa syvää. Semmoista pientä. Pitäisikö mun liikkua tuonne? Pitäis yrittää ehkä kahlata tuonne saareen. Kattoo vähän. Joo, minäpä yritän tehdä niin. Täältä näyttää tossa on nämä sillat, niin täältä näyttää nyt sitten Korian sillalta niin näkymä tuonne pohjoissuuntaan. Siellä näkyy toi Hankkijan viljavarasto, joka on tuolla Napalla lähellä, missä mä ennen asuin. Niin nyt olisi prokkis se, kun mä ajattelin, että toi vesi on niin matalalla, niin mä oon ennenkin joskus takavuosina kahlannut tuohon kalliolämpäreille, niin siitä pystyisi tuota kaislikkoa kartoittaa. Mutta mä arvioin, onko se järkevää. Mä nyt piti lähteä tuonne muliin. Täytyy vaan suojautua ensin. Kumi on aina hyvä vetää raajaan kuin raajaan päälle, jos haluaa suojautua. Any case, any ways, niin tää muuten kunnostettiin tää ranta tuossa 2005 ehkä, noin about. Mä olin silloin Intissä itse, niin ne raivas niitä pommeja, niin tässä samalla toi ranta vedettiin kuntoon. Tällä siis sodanaikaisia pommeja raivattiin, kun keissien oli siis semmonen, että tuolla Kouvola, niin Neuvostoliiton pommikoneet tuli tuolta, niin ne ajatteli, että totta kai sillat on kriittisiä saada paskaksi. Että saa junaliikenteen ja muunkin liikenteen poikki, niin ne tuli tuolta. Mut ne ei tajunnut, ne oli ilmeisesti vähän niinku ehkä hidasälysiä. Että tuossa on ihan hitommoinen mutka, tai ei nyt hitommoinen, mut mutka kuitenkin tossa. Niin ne lenski tosta suoraan ja ne tuonne johonkin meni. Ne, tuolla on vielä muistomerkki, joku sodan ihme, että tähän ei osunut yhtään pommia. Noin kaksi siltaa, toi rautatiesilta, nykyinen rautatiesilta ja entinen rautatiesilta kautta maantiesilta, nykyään museosilta, niin nehän on sodat nähnyt. Tää on kasaria tää, millä mä nyt seison. Mut mie lähden tuonne alas tutkii tätä asiaa vähän lisää, niin se siitä. Seuraavaksi seuraa vähän isällisiä neuvoja. Toki tää on stereotypiointia, eli mä en pysty sanomaan, eli onko kyseessä kenties nuorehkot mieshenkilöt ollut tämän takana, mutta oletus, että on, niin mä aika monta juttua mä ymmärrän. Mä yritän ymmärtää, mä oon hyvin suvaitsevainen ihminen. Mutta yhtä asiaa mä en ymmärrä. Tänne on tehty hieno luontopolku Koulan seudulla on oikeasti panostettu tosi paljon näihin luontopolkuihin, mutta että ihmiset voi siellä kulkea ja silleen. Niin sitten tulee joku isin ja äidin pikku kullan nuppu tänne ja näitä yhteisiä verovaroilla tuotettuja
juttuja särkee, niin se ei saa multa ymmärrystä. Heitelkää toisianne vaikka pienillä kivillä. Mutta älkää tuhotko oikeasti yhteistä omaisuutta. Se ei ole siistiä, se ei ole cool. Sillä, että saa respektiä ainakaan multa. Toivottavasti ette keneltäkään. Mutta minä yritän nyt kaalata tuonne. Katsotaan, että tuleeko kohta ihmisen pelastaminen vedestä. Ja pahoittelut nyt vielä tuosta, jos nyt joku nuori mieshenkilö loukkaantui. Ei ole tarkoitus yleistää tai mitään. Mutta oli nyt vaikka 79-vuotias mies, niin keksikää kehittävämpää tekemistä. Ymmärrätte varmaan pointin. No muuten ihan kaikella kunnioituksella sitä kohtaa, joka on tehnyt noi portaat joskus kasarilla, silloin kun tää silta on varmaan tehty, niin noikin on tehty, niin siis nää on ihan helvetin huono portaat asti. Näihin ei niinku oikein mitenkään. Nää on niinku liian tämmöset. No, ne jotka on näitä portaita joskus astunut, niin tietää, että tuolla ylhäällä on vielä niinku huonommat portaat. Siis semmoset, mihin ei niinku mikään askelma järkevästi pysty. No, mut. Jaahas, täällä ollaankin käyty, joku on käynyt juopottelemassa. Toi on ilmeisesti pääsiäisolutta, poskebryg, mutta eihän tää siis mikään saari oo. Lainausmerkeissä saari, mutta tämmönen kallion lämpäre, joka nousee tähän vedenpinnan yläpuolelle. Mutta tossa nyt täältä pohjoissuunnasta nää Korjan sillat, tuolla olin suoraan kuvassa keskellä, niin olin äsken kalassa, silloin ihan ekassa kohtauksessa. Mun nyt johtava ajatus oli siis se, että tuossa on tommonen kallio. Siihen on joku käynyt kakalla. Kaislikko. Niin haravoidaan nyt tästä vähän, että olisiko siellä hauet kotona vai ei. Niin katsellaan. Jaha. Pitää varmaan jossain vaiheessa investoida kyllä semmoseen GoPro-kameraan. Tää on vähän tämmönen päätelinen, vähän työläs. Mutta nyt meillä on siis kaikkien lusikoiden isä, äiti, isoäiti samassa paketissa. Eli toi Kuusamon professor. Jos ette tiedä, mikä on Kuusamon professor, niin kirjoittakaa Googleen, niin se varmaan aukenee siitä se juttu. Mut nyt ihan maltillisesti kokeillaan sitten tätä asiaa, että jospa täällä olisi joku tämän reissun päätavoitteena nyt on siis ollut oikeastaan hauki, koska mulla ei nyt oo silleen asiantuntemusta, että mikä täällä on tää kuhatilanne, situatio tai puumattakaan muista, niin tilanne on nyt siis tämä. Meneekö? Ei mennyt ihan tuonne. Meneekö puskaa? Kyllä se nyt jossain kuosis vielä on toi heittotatsi. Sen verran paljon on joskus tullut heiteltyä. Muistetaan vaan kelata nyt syksy kun on, niin oikeastaan joku vaappu olisi kyllä syksyllä. Lusikat on vähän semmosia kesän hommia, mutta kyllä nämä lusikatkin on silleen
hitaasti ja maltillisesti uitettuna. Lusikat ja lipat on vähän semmosia kesähommia oikeastaan, mutta kyllähän tämmöset kirkkaat lusikat nyt varmasti toimii myös tälleen vähän jo viileämmässä olosuhteissa. Pitää vaan antaa aikaa. Syksyllä oikeastaan vissiin mä ajattelin, että mä lähden heti aamusta kalaa, mutta syksyllä oikeastaan tommonen päiväkin on kai aika hyvää syöntiä, että annetaan upota. Ja oikein hitaasti vaihdellen. Oho, mennään kohta selälleni jokeen. Hitaasti vaihdellen. Ei tää nyt tulla nyt muuta kuin ruohoa. No, ensimmäinen vastus. Ensimmäinen vastus. Kyl. Täytyy tulla tuossa ensi viikolla vähän paremmalla aikaa. Mulla on tuossa nyt vähän... Täällä on aika paljon kyllä pikkukalaa, täytyy sanoa. Mulla on tuossa nyt vähän bisneksiä, niin pitää kohta ihan pakata jo kamat ja lähteä tuonne kaupungin suuntaan, mutta... Jospa sitten ensi viikolla vähän paremmalla aikaa ja... Pitäisikö? Kokeillaan tota vielä tosta vaappua uittaa vielä tähän kruunuun. Ennen kuin pakkaa kamat kasaa ja lähtee kohti uusia seikkailuja. Otetaas tämmönen, en tiedä yhtään mihin se zoomaa, mutta tää on siis Jesse. Liian kevyt vähän tälle vavalle, että pitäis olla vähän nyt ehkä kokoa pienempi, mutta mä haluaisin vähän tosta tää ei nimittäin oikein tämmöisellä lennä, mutta kokeillaas vähän. Tuosta kato ihan nyt tuohon napu tuohon kaislikon juureen. Ja nyt ihan maltillisesti. Ne on kyllä hienon näköistä. Mulla on joskus ollut niitä pintavaappuja, mitä ne nyt on, sanokaa nyt. Niin. Semmoseen iskuun, se on ihan tos pinnassa. Jesse on ollut aina tuossa uisteluhommassa niin hauelle ja kuhalle semmonen luotto. Nyt lähti niin kyllä sivuun, että hauelle ja kuhalle semmonen luotto systeemi, voisi sanoa näin. Ei jaksaisi nyt alkaa onkia sitä tuolta ruohikosta. Tuolla olisi aika mehukasta kyllä kaislikkoa, mutta se vaatisi melkein menisi taas venehommiksi. Mähän on siis niinku ihan oikeesti, mä oon joskus ollut intohimoinen kalastaja niinku tuossa puhuin, mutta mulla on niinku vähän nyt tää jäänyt ja mä väitän olevani missään määrin minkäännäköinen pro. Ja jos joku haluaa mua opettaa niin ja lähteä seuraksi, niin ilman muuta kiitollisuutella otetaan vastaan. Jaha, kyllä mie tajan nyt lähteä kuulkaa tuonne
ei nää yleensä näe hätäisiä. Kyllä minä olen ollut parhaimmillaan varmaan 12 tuntia kalassa, mutta nyt pitää lähteä tuonne kaupungin suuntaan valumaan tässä vaiheessa. Niin kokeillaan paremmalla. Tuun kyllä varmasti tännekin vielä uudestaan kokeilemaan tuota kaislikkoa, mutta paremmalla aikaa minä laitan nyt nää kamat kasaa. Niin minä haluaisin nyt sanoa omasta ja edustamani yhtiön puolesta, että pitäis kyllä mennä siistiä tätä partamärkkiä. Vanhia. Kun joutsenia sitten. En minä saa zoomata. Jossain tuolla niitä menee. Niin omasta ja edustamani yhtiön puolesta mä lupaan elvyttää mun kalastusharrastusta. Ja tää on nyt tämmönen selitysvideo, tosi pitkä, mutta mä lupaan, että jatkos tulee napakoita videoita ja toivottavasti niitä kalojakin nähdään, mutta tää oli nyt mulle semmonen jäänsärkiä taas tähän kalastusharrastukseen ja menkää te kaikki kalaan, tää on erinomaista liikuntaa, varmasti parantaa sekä henkisiä että fyysisiä voimavaroja olla täällä puhtaassa luonnossa ja raikkaassa ilmassa. Ja täällä jos olisi vaikka termari mukana, niin ai että, tässä olisi kiva nautiskella vielä kahvit, mutta kun ei ole termari, niin ei nautiskella. Mutta lähtekää te kalaan myös tänään ja kirjoittakaa vähän tähän kommenttiin, minkälaisia suklaamonnia sieltä nyt on tullut. Ja jos joku kysyy, että kuinka isoja kaloja mä oon saanut, niin vastaus on ei isoja. Tuolla on joku tirppa, joka kalastaa. Saakohan se kalaa? En tiedä. Mutta me pelataan kalastusaiheella vähän eri paikoissa toivottavasti. Ja toivottavasti jopa nähdään kaloja näillä kalastusvideoilla, ettei tarvi tyytyy vaan ihmettelee kauppahallin kaloja kotona. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Hyvää viikonlopun jatkoa kaikille. Moi!